Kulisinen tässä terve. Tänään lähdetään selvittämään, että minkälaisella reseptillä tämä Saiturin joulun kalkkuna on valmistettu. Tarpeiston valmistaja Anitta Vierelä. Miten tämä kalkkuna on täällä syntynyt? Olen ottanut ensin tämmöiset superlonia, suurin piirtein tämän aihion kokoinen. Sitten alkanut hahmottelemaan, täällä tulostamaan tämmöisen kalkkunan kuvia, että me tiedän sen lihaksiston sitten, miten ne menee. Aivan. Ja sitten hahmotellut tähän kalkkunan ääriviivat. Sitten me lähden tästä pikkuhiljaa sitä muotoilemaan. Ensin veitsellä ja lopuksi saksilla. Ja lopuksi se vielä hiota. Meillä on semmoista ainetta käytössä kuin revulteksi. Sitä sitten tupsutellaan sen tämän aihion päälle, niin sen saa sitten semmoiseksi kumiseksi. Eikä tää pinta on ihan tämmöistä niinku kumimaista. Ja sitten siihen on vähän pantu hiekkaa pintaan, että siihen tulee tämmöisiä nyppyjä. Viimeinen vaihe on se, että otetaan noita akryylimaaleja ja sitten sekoitellaan sopivat sävyt, että vaaleampaa tänne, mistä se on paistunut vähemmän, ja pintaan pannaan vähän mustaa, kun se on vielä palannutkin tämä surkia kalkkuna. No kyllä sitä voisi maistaa. Niin, se on varmaan rapsakkaa ainakin. No nyt me tiedetään, miten täällä kalkkuna valmistuu. Tämä on enkä me pikakelaus sitten. Joo, kiitos Anitta. Ole hyvä.